Aloitin. Moro Tube, täällä on Sepu HD ja mun me kuvataan ton jätkän kännykällä. Penblasters haaste. Oikeesti! 3 Penblasters kerrallaan. No niin, N-Y-T, nyt. Ilman ilmeitä. Ihan hyvä. Ei oikeesti. Ei oikeesti. No on näitä uusia. Tai no ennen uusia. Ei oo kauhean. Tuu tähän. Minä luulen, että sulla on ilmeisesti. Fine. Ei yhtään paha. No niin, ja sitten vaan loput suuhun. Ei vielä. Mun tuli jokaista kohta 1. Vastuuks hyvälle? Joo. Oikeesti, mulla tuli jo se hyvä. Mulla. Ei se kirpeys oo paha, mutta se on vaan paha makuja. Vähän se. Mulla tuli jo kyyneleet silmistä. LOL! Mä en oo syönyt näitä 6 kuukauteen. Älä puhu. No niin, mä syön loput. Lähti. Mä en oo... Kumpi syö ennemmin? Ei mitään, kumpi kyllä ennen. Okay. Kaikki suus. Mullakin. Nautitteko olostanne? Nautin ihan... Helvetistä. Au. Ei paha. Ei niin. Ei oikeesti. Mä vaan kielen päähän sattuu. Mut ei se kato mitään. Mulla on 1 tilaaja. Yes. Ja se on nää. Ja mä tilaan se. Kiva. Kiitti. Mä teen 4 tilaajaspessu. 5. Okay. Elikkä 5 tuntia krovia, sitten 1000 tilaajaspessuksi 1 päivä krovia. Ei kun 1000 tuntia. 100 tilaajaspessu 100 tuntia. Se on jo kyllä aika rankkaa. 100 000 miljoona. Siinä menee jo varmaan kuukausi. Mulla on hyvä maku kaikista. Mulla on kohta jo ihan... Tässä on aina pieni pakko, tällainen pakko mun suus vielä tätä. Paskat tästä. Ja sisällä sitä paskasta nestettä. Kun se ei oo Tässä ollaan jo kuvattu ihan melkein jo 3 minuuttia. Puhutaan niin kauan kun nyt mä lopetan videon. 3 minuuttia kuvattu. Arvatkaas missä me ollaan. No vittu me ollaan kivisten känni. Kodissa. Niin. Toivottavasti kukaan ei näe mun naamaa tosta lasista, että mä näen se aika hyvin itse. Tästä tulee tasapeli. Mä luulen, että sä oot ihan nössä syömään brainblastereita. Mä oon. Entä muistaa, että mä oon? Ja tämä heppu myös. Vittu oikeas vittu kun ois brainburnareita. Ei me täällä roskata. Heitetään GoProkin. Ei heitetä. Mikko pure? Onko mäkin? Alko vois? Mä oon ihan ulottuu. Niinku vähän niinku... Kiva kun hammas on vielä kipeä. Kiva kun joutuu pureskella kovaa ja hammas on kipeä. Se tunne. Mitä vittua? Oho. Hyi, mitä?